Onko sun mielestä kiusaaminen lisääntynyt? Ota mun pitää. Pitäisikö sun kirjoittaa? Joo, oikeesti. Tää ei nyt ihan oikeesti. Oikeesti. Onko some lisännyt kiusaamista? Onko kiusaaminen lisääntynyt kuin Mitä? Eli? Miten me voidaan vetää noin vakava aihe aina tälleen? Siis Me ei voida niinku vetää väärin, koska sitten me nauretaan tällaisen oikeesti. Tää ei ollut oikeesti hauska juttu. Siis mä en ymmärrä, mä en saa näitä sanoja oikeesti paikoilleen. Mut Siis, kysymys kuuluu. näin, että onko ei vitsit, onko kiusaaminen lisääntynyt somen vaikutuksesta? Se takia. Ihan... No, vastaus. Mennään eteenpäin. Me ei saada tätä kysymystä nyt oikein. Se on ihan ok. Joo. Eiks niin? On. Kyllä mä oon sitä mieltä, että todellakin on. Koska se on vähän silleen, että ennen sä pääsit, missä se kiusaaminen nyt tapahtuu, että työpaikoilla, koulussa, tämmöisissä sä pääset siitä pakoon menemällä kotiin. Mutta nyt kun meillä on tää ihana some, missä me voidaan olla 247, niin toisaalta, jos se tapahtuu siellä, että jos se on se kiusaamispaikka, niin sähän et pääse periaatteessa siitä pakoon oikeasti. Aikaisemmin on just ollut silleen, että koulussa tai työpaikalla pääset pois työpaikalta. Niin sit se loppuu. Niin. Sä pääset pakoon sitä. Nykyään se on niinku siellä somessa, ellei sä et pääse koskaan siitä eroon. Niin, ja sitten esimerkiksi jos me mietitään, niinku, sä voit vaihtaa työpaikkaa, sä voit vaihtaa koulua. Silleen niinku tämmöisiä, vaikka mun mielestä se ei ole ikinä reilua, että silleen, että se kiusaaja joutuu. Mutta jos se kiusattu... Joo, tervetuloa meidän hyvään podcastiin, jossa ei osata sanoja, joten tervetuloa sun, mun ja meidän yhteisen podcastin pariin. Mä oon Katja. Ja mä oon Peppi. Ja tänään meillä on oikeasti tärkeä aihe. Tärkeä aihe tänään mutta puhutaan. Me ei osata puhua, niin antakaa meille anteeksi. Joo. Me ei naurata aiheelle, vaan me naurataan vaan siihen, että me ollaan niinku pönttöi. Itse sä oot pönttö. Mä oon pönttö. Siis, ja mun suu on toinen pönttö. Siis niinku oikeasti, miksi sieltä ei tule mitään muuta. Meillä on ollut pitkä päivä, mutta kyllä aiheelle ei naurata oikeasti. Tää aihe rehellisesti raivostuttaa mua. Ja se, musta tuntuu, että niinku semmoinen epäoikeudenmukaisuus aina nousee mun päähän. Niinku, nousee päähän oikeasti. Täällä ollaan ihan humarasasti. Niinku mun kiehuu. Näettekö? Mut siis mulla kiehuu päässä semmoset asiat. Niin toi on todellakin kovasti, kiusaaminen. Eli meidän päivän aihe on semmonen asia. Joo. Koska se ei ole reilua. Se ei vaan ole reilua. Ja kenenkään ei tulisi oikeasti kohdata sellaista. Mutta valitettavasti tosi moni tulee kokemaan joskus elämän aikana kiusaamista. That's not cool. Ja musta tuntuu, että nykyään paljon enemmän. Koska nykyään nuoret ja aikuiset ja oikeastaan kaikki. Me ollaan niin tietoisia ja samaan-aikaisesti, kun meidän yhteiskunta on mennyt niin pitkälle loppujen lopuksi, niin me ollaan tosi tyytymättömiä. Vaikka meillä oikeasti kaikki asiat on hyvin. Niin. Kun me ollaan niin tietoisia siitä, että asiat voisi olla paremmin. Tai oikeastaan mikään ei musta tunnu sillä tavalla miltään, niin me ei olla ikinä tyytyväisiä. Niin, ja sitten se viittaa vähän siihen, että koska varmaan meinaa, että sitä mä tiedän, mitä mieltä sä oot, mutta just se, että se kiusaaja on yleensä se henkilö, joka voi vähän niinku huonosti, niin sitten se viittaa se siihen, että niinku se, että sä et ole tyytyväinen, niin sitten se lisää sun huono oloa periaatteessa. Joo. Ja näin kiusaamista. That's smart. That makes sense. Nuorilla. Se ehkä just enemmän on sitä, koska ne on tosi tietoisia, että millaista sun pitäisi olla, miltä sun pitäisi käyttäytyä, miltä sun pitäisi näyttää, millainen sun pitäisi olla. Sä et oo sitä, koska sä katot 20-vuotiaita. Niin, haloo, teissä on 7 vuotta vaikka eroa. Joo, vertaat itseään just. Niin kuin epärealistiseen. Ja sit varsinkin sä et ole tyytyväinen itseen. Niin. Just silleen, ja sit muut sun ympärillä luo sitä painetta, koska nekin kattoo niitä 20-vuotiaita, että sun pitäisi olla tätä. Toi on oikeasti aika hyvä pointti. Niin. Ja sit taas toisaalta sit menee tähän niinku vanhempaan ikäluokkaan. Joo.
niin ne on ihan saakelin niinku tyytymättömiä, koska ne saattaa nähdä, että miten kaikki muilla on elämä mennyt paljon muka paremmin ja ne on saavuttanut enemmän ja niin on paljon helpompaa ja kivempaa. Ja mä oon tehnyt tämmöisiä huonoja juttuja, mun elämä on tämmöistä, en jaksa. Niin, ja just silleen, että aikuisiässä joskus voi käydä niin, että, niinku, että okei, että sä jossittelet ja että sun elämä ei ole mennyt niinku sun suunnitelmien mukaan. Että sä vaan oot ajautunut johonkin paikkaan, missä et välttämättä halua olla. Niin, joo. Jolloin sitten molemmissa tilanteissa se helposti voit huonosti. Ja silloin sä haluat, esimerkiksi some on tosi helppo paikka, koska se on niin lähellä ja se on niin helppoa, niin sä pääset purkamaan ja siellä sä voit olla anonyyminä ja kaikkea, jolla on helpompi. Ja sit, jos sä et ole kasvatusta, niin silloin sä oot aina vähän rohkeampi sanomaan asioita. Jep. Myös niitä negatiivisia asioita. Niin. Sä pääset purkamaan niin nopeasti sun pahaa oloa muihin. Vaikka sä et ymmärtäiskään, että sä oikeasti voit pahoin. Niin. Ja tämä on myös oikeasti mun mielestä tärkeää nostaa sitäkin. Tai just tänään puhuttiin itse asiassa yhdessä tapahtumassa siitä, kun puhuttiin tästä aiheesta. Ihanasta, upeasta aiheesta. Mutta just se, että sitä niinku, jos puhutaan nyt tästä kiusaamisesta, ja on aina se kiusaaja ja sitten kiusattu, niin heitä molempia täytyy auttaa aina. Koska se kiusattu, just mitä sä sanoit, se voi huonosti, se on epävarma, se on epätyytyväinen, tyytymätön, epätyytyväinen, niin tyytymätön oma elämään, voi huonosti, taas toisten itseään, anyway, niin sitäkin pitää auttaa, mutta myös pitää muistaa, että se ei oikeuta sitä kiusaamaan, koska just se, että me saadaan tuntea kaikkia tunteita, mutta eihän me voida ilmaista niitä ihan miten tahansa. Että jos verrataan vaikka vihan tunteeseen, mä saan tuntea vihaa, mutta mä en voi ilmaista sitä lyömällä sua vaikka. Tiedätkö? Koska se on väärin ja kiusaaminen on väärin. Eiks niin? Et sä saat tuntea vihaa, mutta sä et saa vaan muuttaa sitä aggressiivioksi. Niin, nimenomaan. Niin sit se on vähän sitä samaa, että joo, no toi kuulostaa hirveältä, että sä saat tuntea huonoa oloa, mutta silleen, että välillä ei. No, siis ei niin, niinku saat periaatteessa, niin. Mutta just se, että niinku, sä et periaatteessa saa purkaa sitä muihin. Niin. Tolla tavalla. Erityisesti tommosella kiusaamisella. Koska niinku, mitä kiusaaminen voi aiheuttaa toiselle on niinku, ihan järkyttäviä. Niinku, se voi romuttaa jonkun. Siis sehän niinku romuttaa. Voi jopa romuttaa koko elämän oikeasti. Siis onhan niitä tapauksia, että oikeasti vaan niinku, erityisesti nuoressa iässä mieli ei enää kestä. Niin. Ja sitten esimerkiksi heti ensimmäinen hetki, kun joku tulee kiusatuksi, niin silloin on jo romutettu jonkun verran. Se aina niin sitä toista. Se jättää jälkeen ja se romuttaa itsetuntoa, itseluottamusta. Et se on niinku. Ja sitten jos puhutaan koulukiusaamisesta, niin voi jopa niinku sen koulumenestyksen vaikuttaa sun koulunkäyntiin, hyvinvointiin, jos puhutaan työpaikasta. Ajattelee, että niinku oikeasti kelaa, että sä oot kouluttautunut johonkin ammattiin ja sit sä et oikeasti kestää enää olla siellä. Ja sit sä vihaatkin yhtäkkiä sun unelma-ammattiin ja sun elämä on pihalla. Mutta on ihan hirveet, koska varsinkin silleen, no jos miettii silleen nyt niinku nykypäivää ja silleen niinku aikuisuutta, ei nykypäivää, miksi en mä ole nykypäivässä täällä, mutta silleen niinku, että joku vaikka just kouluttautuu tosi pitkälle, vaikka esimerkiksi lääkäriksi, ja se on sen unelma-ammatti ollut heti pienestä pitäen, mutta se tulee itse vaikka kiusatuksia työpaikalla, jonka takia se ei enää tykkääkään siitä ammatista. Mieti, se olisi niin opiskelu joku 10 vuotta. Niin, ja semmoinen vähän niin kuin lähellä meitä, eli toi lääkäriammatti on vähän kaukana meistä. Niin, jos puhutaan, mä mietin, että niin kuin, mä en tiedä, ootko sä kuullut, mutta esimerkiksi harrastukset voi olla myös semmoinen asia, että kun tulee siellä kiusatuksi, sit lopettaa sen. Ja se on niin kuin jotenkin niin raivostuttavaa, koska sit se on se aina uhri, joka lopettaa. Ja sit se kiusaaja on siellä varmaan sitten iloisesti vielä loppuelämän pelaamassa ja jotain, tiedätkö? Jep. On, siis tommosia tapauksia todellakin on. On todellakin, ja mä oon itse kokenut sen, että mua on kiusattu mun harrastajoukkueessa. Ja kun mä oltiin miettiä, mä olin ihan unohtanut tän, että mua oltiin myöskin kiusattu. Mä muistan, että se oli niinku tosi niinku epämukavaa, mutta mä en ehkä ottanut sillä tavalla sitä
ehkä itteeni, koska mä kuitenkin aina on ehkä ollut sen verran, mulla on ollut sen verran hyvä itsetunto, että mä en ole kokenut sitä sillä tavalla ehkä kiusaamiseksi, vaan mä oon osannut aina katsoa sen kaiken läpi ja nähdä, mitä siellä toisella puolella on. Jep, koska musta tuntuu, että mä oon ihan, tai silleen, että mulla on vähän sama tilanne, että mä en pysty muistella sitä, mutta toisaalta ehkä kyllä mä voin miettiä jotain semmoisia hetkiä, että ne vois niinku olla kiusaamista, eli toistuvaa. Niin me ei määritelty sitä sanaa, mutta mitäs mä nyt päästä? Nyt mulla jo Google nyt vähän pelottaa, mutta silleen, että jos on toistuvaa semmoista niinku pahan mielen tuottamista. Niin voi olla, että kyllä periaatteessa on ollut, koska lapset on ilkeitä, mutta joo, no en mä ikinä ole ottanut sitä. Ehkä myös sen takia, koska mulla on ollut samaa aikaa sitten ihania muita ystäviä, ja periaatteessa mä en jäänyt ikinä yksin. Että on aina ollut joku perhe, tai sitten niinku ystävät tai jotain tämmöistä. Niin on ollut silleen hyvä tilanne. Joo. Siis mulla on myös niinku ihan sama, että niinku, ehkä myöskin just sen takia, varsinkin nyt somessa, totta kai me saadaan ei niin kannustavia positiivisia kommentteja, mutta ne ei oikeasti mene niin kuin tunteisiin, eikä silleen ihan allekaan, koska mä osaan katsoa sen toisen läpi, mä osaan katsoa sen päälle. Ja se myös silleen, että musta tuntuu, että tällä hetkellä ymmärrät myös, että se mistä se vähän niin kuin, jos just sua kiusataan tai yritetään kiusaa, mutta ei se mene läpi, koska sä oot tarpeeksi fiksu, että sä ymmärrät, että mistä se kiusaaminen johtuu ensinnäkin. Ja toinen ainakin mulla on se, että jotenkin mä en usko, että mä voisin ottaa tunteisiin niin kuin jonkun ihmisen sanoja, tai siis nyt mä en puhu suomea edelleenkään, niin siis jos joku ihminen, joka ei tunne mua, sanoo jotain musta paha, niin sit mä en voisi ikinä ottaa sitä tunteisiin, koska mä tiedän, että se ei niinku tunne mua. Ja mulla on jotenkin se ajatusmaailma, että niinku, siis mistä sä edes puhut. Ja yleensä oikeasti musta tuntuu, että somessa on jotenkin johonkin ulkonäköön liittyvää tai jotain tämmöistä, niin niinku, tältä mä näytän. Niinku anna mun, mitä sä haluut? Silleen, että jos sä sanot mulle, että miksi sä näytät tolta, niin silleen, bro, mitä mä voin tehdä tälle? siis niinku, mä oon tosi pahoillani, mutta silleen, tältä mä näytän. Niin. Ja jos sä oikeasti koet niinku tarpeelliseksi sen, että niinku mainita se asia, niin sit mä oon siinä kohtaa silleen, että okei, katsotaan peiliin. Joo. Mitäs, että jos sulla on aikaa siihen sun elämästä, tai siis aikaa käyttää tämmöiseen, niin Juu. Kyllä sen huomaa, että varsinkin sen takia mä haluan myöskin korostaa, että sit jos hyppää esimerkiksi somemaailmaan, niin pitää kyllä loppujen lopuksi olla oikeasti aika kova. Sen mä haluan muistuttaa. Eikä niinku, pitää olla sillä tavalla ehkä fiksu, että osaa katsoa sen kaiken läpi. Joo, todellakin. Että se ei mene silleen tunteisiin. Ja sitten mä haluan myös sanoa sen, joka mulla oli äsken sekunti sitten mielessä. Mutta ei ole enää. Niin, joten joo. En muista enää sitä. Oli oikeasti ihan hemmetin hyvä juttu. Eikä. Toivottavasti se palautuu. Ai jaa, tuo oli tommonen aivopieru. Mutta jos mentäis eteenpäin, niin mitä mieltä sä oot? Tai siis musta tuntuu, että kiusatun suusta voi joskus tulla se, että ei uskalla sanoa, koska tilanne pahenee. Mitä mieltä sä oot siitä? Mä ymmärrän ton pelon. Se on varsinkin kouluelämässä niinku tosi niinku erittäin läsnä, jos sä tuut kiusatuksi, koska totta kai sua pelottaa, että jos sä tuut kiusatuksi, niin jos sä kerrot siitä jostain jollakin, niin totta kai se lisääntyy tai se pahentuu tai silleen, että totta kai sua pelottaa. Että sulla vähän niinku naurataan, että oh my god, toi snitchas. Niin. Tai jotenkin tälleen. Jep, mut silleen, että on tosi niinku järkyttävää, että noin ajatellaan. Tai silleen, niinku, että sä... Koska mä sanon, että aina siihen asiaan täytyy puuttua. Niin kuin oikeasti, jos puhutaan jostain koulusta, työpaikoista, mutta silleen, että jonkun muun pitää puuttua siihen. Koska jos kiusaaja ei joudu vastuuseen siitä, niin se niin kuin oppii, että siitä mitä se tekee, niin ei ole mitään seurauksia. Niin. Se on yksi. Jep. Joka on tosi väärin. Ja aina jotain kiinnostaa. Että jos ei ole vaikka
opettaja, työpaikan antaja, tohtori, lehtori, yms. Niin viimeistään niin oikeasti kriisipuhelin. Niin kuin oikeasti. Kaikki kriisipuhelimet on niin kuin aina, ne on ilmaisia, ne auttaa sua. Ja jopa, jos sä otat asian kriisipuhelimessa esille, se menee 150% perille. Kyllä. Et se on todellakin niin kuin iso valttikortti. Ja mä haluan muuten puhua tosta niin kuin silleen... Ja sit mä sanon myös, että vielä ennen kuin mä unohdan tämän, niin sit silleen, että jos kokee niin toisaalta sano myös se, että sua pelottaa sanoa. Että niinku, kyllähän ne sitten toivottavasti, kyllä mua niinku, se on kyllä vaikea puhua kaikkien aikuisten puolesta toisaalta. Mutta just sit se olisi kiva, että niinku ne aikuiset ottais sen huomioon. Ehkä ne osais sen hoitaa jollain tavalla. Että silleen, että joo, no toi Peppi kertoi muuten, että te kiusaatte sitä. Että mitä mieltä te ootte. Ja sitten ne kiusaat on silleen, kun yleensä muutenkin niitä on, yleensä on se main ja sitten ne side. Main ja sideit. Kyllä te tiedätte, niin kuin hamppari ja sitten on ranskalaiset, niin kyllä te tiedätte, niin kuin, että se on siitä vähän niin kuin, että on se main porukka ja sitten sideit. Mutta niin sitten on silleen, että ei, ja sitten ollaan silleen, okei, no ei sit mitään. Niin, ei. Tai jotenkin niin kuin muulla tavalla. Että... Ja aina kun jos tulee vähänkään semmoinen fiilis, että tulee kiusatuksi, niin sulla on se fiilis, niin se on totta. Niin, nimenomaan. Silloin sä oot kiusattu. Että jos sä alat miettiä, että no ehkä me ei mua kiusatakaan. Sua kiusataan, jos sulla siis tuntuu. Niin. Se on muuten totta, oikeasti. Koska... Niin. Ja mulla on ollut semmoinen tilanne itse asiassa just viime hetkenä. Mä vaan mietin, että no, kun mä oon tosi semmoinen, että mä koitan ymmärtää muita, joka on silleen, että ei aina hyvä juttu mulle, koska silleen just se, että niinku, mä oon vähän liian ymmärtäväinen ja mä oon tälleen, että okei, että ne tekee oikeasti väärin, niin kyllä se on fakta. Joo, että... heti kun sulla tulee semmoinen fiilis, että, niin että nyt mulla ei ole hyvä olla, niin silloin, ja silleen, että mua saatetaan kiusaa, niin silloin sua on kiusattu. Joo. Ja sä et välttämättä edes huomaa, että sua on jo kiusattu jo pidemmän aikaa, koska sä oot niinku syöneet kaikki pois ajatukset. Niin. Mutta sen mä haluaisin myös sanoa, että vitsi, että niinku, varsinkin nyt täällä aikuisiällä, niin siis onhan meitkin kiusattu. Meidän edellisessä työpaikassa. Meidän edellisessä työpaikassa. Niin just silleen, että se ei välttämättä ole silleen... Aikuisiällä se on niin tosi vaikeet. Koska se on erilaista. Se on niin erilaista. Joo. Se on päin naamaa, joo. Ei olekaan. Se on semmoista piilovittuilua. Joo, ja sitten syrjäyttämistä ja semmoista vähän niinku tarkoituksella. Joo. Semmoisia, että ja silleen niinku käskemistä. Ulkopuolelle jättämistä. Ja... Joo. Se on tosi jännä. Joo, kyllä mä voin sanoa, että... Mutta toi on myös niin jännä, koska okei, että joo, kyllä meitä molempia toisaalta on oikeasti työpaikalla kiusattu, joo. Että niinku tässä työelämässä, mutta sitten tää on niin hauskaa, koska musta tuntuu, että me molemmat ollaan puhuttu siitä, että eihän niinku meitä kiinnosta, joka on niinku tosi hyvä juttu. Niin. Mutta silleen me aletaan miettiä, että jos vaikka meillä olisi toisimme ja sitten, että meillä olisi niinku muita asioita, koska kuitenkin meidän työpaikat on ollut vielä vasta, niinku ei ole ollut meidän unelma-ammatteja, sanotaanko niin, niin ehkä se on helpompi ottaa. Jep. Mutta toisaalta, jos oikeasti myöhemmin sä teet työtä, mistä sä tykkäät ja olisi tollainen ilmapiiri, niin kyllä se sitten ehkä haittaisi. Joo, ja sattuisi. Mutta musta tuntuu myöskin, että siihen vaikutti just se, että se ei ole meidän sillä, että mun unelmatyö. Se ei ollut meidän top 1 prioriteetti, joka sit saattoi olla tässä tilanteessa kateus, joka sit sai niin kun silleen purkamaan sitä pahaa oloa meihin. Että tää ei olekaan meidän top 1. Niin, Brady, mistä sä oot kateellinen? Silleen, että mä ei oikeesti, mä oon todella väsynyt. Niin. Mistä sä edes oot? Niin, siis mä oon niin väsynyt, että kun mä teen näitä kahta asiaa samanaikaisesti, ja vaikka se olisi siisti juttu, mutta oikeesti, anna mun olla, että mä haluan vaan tämän mun saatkelin ropon täältä. Että leave me alone. Mutta tässäkin oli se ihana juttu, se, että mä menin töihin, ja mä lähdin töistä, niin sit se jäi sinne. Jep, se on kyllä totta.
Ja mikä parempaa, jos sulla ei ollut sitä vuoroa jonkun ihmisen sen kanssa. Niin sittenhän sit sulla on vaan jopa kivaa töissä. Siis se oli ihan törkeen kiva. Mutta se on niin paha juttu, että kuinka joku yksi ihminen voi vaikuttaa vaikka koko niinku työporukkaan. Oikeesti, jep. Et silleen, että yksi quote, jonka mä haluan myöskin nostaa esille, on silleen, että oo se ihminen, joka tuo valon huoneeseen, Joo. kun sä tuut sinne, etkä silloin, kun sä lähet sieltä. Niin. Että silleen, sä et halua olla se ankeuttaja, joka vie muilta sen ilon. Ei niin. Silleen ei pääse pitkälle. Vaan sä haluat olla se, joka tuo lisää valoa. Niin. Muitten ja nostetaanko se silleen, että mitä siihen vaaditaan? Koska mä olin sanomassa sitä vähän aikaisemmin. Että... No, nostetaan. No silleen, että jos otetaan niinku eli siis vastakohta. Että silleen, että mä sanoin, että sit se ihminen, kenellä on niinku itsevarmuuden kanssa kaikki ok, niin se ei ikinä lähtisi. Siis musta tuntuu, että jos sä et edes niinku, jos se ei vaikka tykkää edes jostain ihmisestä, se ei ikinä niinku nostaa esille. Joo. Se ei nosta sitä, paina sitä alas. Niin. Se vaan ignoraa. Joo. Jep. Et itse varmaan ihminen ei tee tämmöisiä. Joo, se on tosi asioita. neutraali. Se on tosi neutraali loppujen lopuksi. Niin, että se tuo vaan hyvää tai ei mitään. Niin, ei mutta oikeasti kirjaimellisesti. Hyvää tai ei mitään. Sen kyllä todellakin pitää miettiä. Toi on muuten ihan sikaiva. Joo. Koska mä muistan, että ei meillä ollut esimerkiksi, miten me vastattiin tähän kiusaamiseen, vaikka me ei alun perin edes tunnettu tätä kiusaamiseksi, koska me oltiin silleen, että mitä täällä tapahtuu, mutta Mä jotenkin ajattelin, siis mä muistan, että niinku okei, että silloin varmaan huonompi päivä. Joo, mutta silloin oli joka päivä huono. Joo, mutta sitten kunnes mä tajusin, että tää on niinku joka kerta. Niin, että se ei ole huono päivä. Joo, ja se ei ole huono päivä, vaan se on niinku silleen... Siis oikeesti miksi mullakin lähtee ihan niinku kaikki ajatukset päästä? Mihin ne lentää? Siis noin varpuset lähtee vaan tosta, mutta silleen just silleen... Niin. Ja sit oli muistettu se päivä, että vitsi, mä oon tänään, koska täällä on muita ärsyttävämpiä saattaa ihmisiä, mitä se vihaa, niin mä en oo se vihatuin. Jep, joo. Vitsi, se oli kyllä hyvä päivä. Mut just tässä kohtaa, niin en mä koskaan paina sitä alaspäin, vaikka se painaa mua joka kerta alaspäin. Jep. Koska mulla oli sen verran kuitenkin niinku... Jep, ja me oikeasti voitaisiin saada niinku Oscar-palkinnot siitä, että kuin mukavia me oltiin. Koska silleen, oikeesti? Ei, mutta mun mielestä se on parasta vastata. Että jos sä oot siinä kohtaa, että oikeasti sua ei silleen haittaa. Että onhan se ikävä olla siellä vuorossa. Että olihan se ikävä sen niin silleen, että se pakko myöntää. Mutta just silleen, että ei kiinnosta. Se ei vaikuta mun oikeaan elämään. Mielestäni paras tapa vastata siihen, että sä oot ihan hiton mukava. Tai tiedät, semmoisella mukauden. Joo, silleen, että sä oot silleen... Voit sä tehdä tänne? Siis joo, totta kai. Haluaisin, että mä teen jotain muutakin vielä. Joo, silleen oikeesti. Toisaalta meneekö toikin sit silleen niinku kiusa... Että me vastataan vain niinku. Niin, että me vastataan tolleen niinku tosi... Mutta samaan aikaan mä tein ne asiat. Mutta ei nyt oikeesti ollut... Mä sanoin, että on vähän niinku demonstroin vähän, mutta mä silleen, joo, totta kai teen. Niin, just tolleen. Et silleen. Mutta joo, olisi kyllä niinku hauskaa aikaa. Mä haluan oikeesti vielä nostaa sen esille, että oikeesti aikuiset on tyyliin pahimpia kiusaajia. No joo. Siis... Erityisesti somessa. Erityisesti oikeasti. Somessa. Siis mä en kestä. Kenen faijat ja... Ei, mutta silleen niinku oikeesti. Siis okei, lapset on tosi silleen... Mutta toisaalta mä mietin oikein, kun nyt me puhutaan tosi paljon siitä, että mistä tämä kiusaaminen johtuu, vähän niinku siitä epävarmuudesta ja tämmöisestä, niin aikaisemmin ei vähän niinku olla puhuttu siitä. Että ne ei varmaan niinku ymmärrä tota asiaa. Niin. Koska nyt musta tuntuu, että ainahan silleen, että kun sä tiedostat asian, vaikka että niinku, et sä voit huonosti, niin sit sä niinku nyt tiedostat, että okei, että mä voin olla silleen, että mä voin purkaa sitä mun huonoa oloa johonkin muuhun, niin sit se voi olla myös semmoinen asia, miksi sä et tee niin, koska sä tiedostat, että okei, että, niinku, että en mä voi tehdä niin, että se on väärin. Ja kun ne ei ole niinku käsitellyt niitä asioita, koska mä mietin, että mitä mulla tulee ekana mieleen, että pahimmat kiusaajat somessa on, tiedätkö niitä pappoja ja mummoja. Joo! Niin ehkä ne ei niinku tiedä sitä asiaa, tiedätkö? Tajutko mitä mä meinaan? Joo. Että ne ei niinku ole tietoisia, että mistä tämä niinku johtuu. Että mä ne ei ole tietoisia siitä, että, niinku, että näin ei saa tehdä, koska ne on tehnyt koko elämän aikana niin. Niin sitten ne tekee vieläkin niin. Nyt ne on vaan saanut Facebookin ja muut somekanavat, niin jotain uutta vaihtelua. Enemmän taajuutta jakaa asiaa sinne päin. Niin. Ja some kyllä pahin oikeasti, koska se on niin helppoa piiloutua sen
näytön taakse. Jep. Ja Helpoa luoda anonyymi käyttäjä. Ja itse asiassa nyt tähän on ihan niinku suoraan jotain, mitä nämä nyt kiusauspalstoja, eli anonyymipalstoja. Siis ihan järkyttävää, että nykypäivän on silleen anonyymipalstoja, mitkä on vähän niinku, ei välttämättä luotu kiusaamista varten, mutta mä mietin, että miksi joku haluaisi luoda anonyymipalstan sitä varten. Missä voidaan sanoa asioita anonyymisesti. Niin totta kai se on niinku... negatiivinen. Niin. Koska miksi sä et haluaisi sanoa mukavia asioita silleen. Niin. Ei, niinku just, että niinku, okei, Jodelissa on jotain kivoja juttui, mutta sitä käytetään tosi pahasti niinku negatiiviseen. Okei, Reddittiin mä en ole koskenut, en halua, mutta ylipäätään ylilauta, koska mä oon kuullut tämän nimen jostain, mutta siis mä en ole käynyt kertaakaan siellä. Niin. Mäkin on semmoinen, että mä en kyllä ole hirveästi, koska mulla on ollut Jodeli vaan, että mä voin seuraa meidän koulun Jodelia. Mutta silleen, että mä mietin, miksi mä haluaisin seurata sitä. Niin. mutta se oli oikeasti aika kuollut. Ei mun mielestä se oli aika kuollut meidän koulu. Mutta sitten kun sille tulisi jotain, niin olikin ollut hauska juttu. Niin, joo. Silleen, mun karma on tyyli 1. Tiedätkö mikä on karma? Jodelin karma. En, mikä se on? Se on niinku silleen, että mä en tiedä, sä vissiin postaat jotain ja sit sä saat karmaa. Ja sit jos joku tykkää niistä, niin sä saat karmaa kans. Okei, mä en ole itse julkaissut mitään. Miksi sen nimi on karma? Mutta onko se silleen, että mä oon joskus tiedätkö silleen, että siinä on ne nuolet? Niin onko se vähän niin kuin karma? Okei, niin, että se tulee, okei. Tai siis en mä tiedä, mutta ylipäätään, jos se nimi on karma, että sä tykkäät, niin eihän se karma ei ole mikään positiivinen asia. Niin. Jep. Siis toi on ihan järkyttävää, että on ylipäätänsä. Ja sillä, että jos sä vietät tommosissa palstoilla aikaa, niin miksi sä haluat käyttää sun omaa arvokasta aikaa johonkin semmoiseen, että sä luet jostain ihmisestä negatiivista, haluat päästä jonkun elämään noin silleen niin kuin... Niin. Tai oikeasti, jos sä oot se tyyppi, joka julkaisee myös niin kuin oikeasti jotain tämmöisiä juttuja, niin, niin kuin, pitäisikö pysähtyä ja miettiä, että miksi mä teen oikeasti näin? Jep. Haluanko mä tehdä niin? Tuoko tää mitään hyvää mun elämään? Ei, sä löydät viihdettä kyllä jostain muualta, koska mä en tiedä, miksi mun kuuluu semmoinen, että no viihdettä, mutta ei löydät muualtakin. Ja jos sä mietit, että toi on viihdettä, niin sit sä voit vaan katsoa oikeasti niinku peiliin ja miettiä, että onks niinku oikeasti, että sä luet vaikka kirjoitat jostain jotain negatiivista, jostain asiasta negatiivista, tai sä luet niitä ylipäätänsä. Onko kaikki hyvin, että viihde on tollaista? Miksi sä haluat ympäröidä itsesi negatiivisuudella? Koska toi on pääosin negatiivisuutta, mitä sieltä tulee. Jep. Niin miksi sä haluat vielä velloa esimerkiksi siinä negatiivisuudessa, jos sä haluat pyöriä semmoisten asioiden ympärillä? Sepä. Ihan vaan silleen ihan positiivisen mietin. Niin pohdinta myssyn annan sulle. Ja todennäköisesti et sinä, koska... Toivottavasti sä et ole sinä. Niin. Mutta silleen, että myöskin, että jos sä näet, että joku tekee näin, niin sä myöskin osaat niinku, ehkä sanoa jotain tästä. Niin. Mutta jos puhutaan vielä lisää, koska musta tuntuu, että niinku tollaiset kanavat on selkeästi suosittuja niinku kouluissa. Että et sä aina kouluit niinku toi. Koska jos minä, joka ei niinku oikeasti, siis mä en tiedä näitä kanavia edes. Mä oon asunut näin kiven alla. Niin sit silleen, että kuitenkin mä sain ladattua sen siellä koulussa. Ja se oli just silleen, että niinku, okei, mä kuulen, että joku hauska juttu oli niinku siellä. Ja sitten mä sanoin, että okei, no nyt mulla on pakko lataa. Että mä en ole ikinä seurannut, tiedätkö silleen, että... Niin. Niin sitten, että mitä jos siellä niinku tapahtuu oikeasti sit niinku sitä kiusaamista. Ja se on semmoinen, että niinku nimetty vähän niinku koulun niinku, onko ne sitten myös palstoja vai mitä ne on? Kanavia. Kanaviin on tyyliin. Niin kenen ongelma toi sitten on? Niin. Koska toi kiusaaminen logiin tapahtuu vapaa-ajalla, mutta sitten se on koulun niinku... tai niinku koululaiset kiusaa toisiaan. Niin. Tai mä mietin, että niinku, tai se mitä mä meinaan. Onko se koulun vastuulla vähän niinku samalla kuin koulukiusaaminen? Niinku? Ei, mutta samaan aikaan tämä asia, joka nostettiin uutisissakin esille, on kun on tehty näitä shippausvideoita TikTokiin. Että on joku tietty koulu, sitten tulee joku tyttö ja sitten tulee joku poika. Että niinku, et ne olisi niinku hyvä pari. Hyvä pari olla. Niin, ei kun niinku, niitä shipataan jo, en mä tiedä. Mutta se, joka niinku tekee näitä videoita toisista, on todennäköisesti siinä samassa koulussa. Mutta se laittaa sen nettiin, niin onko se silloin
sen koulun on, koska ei se varmaan välttämättä tunnu niistä, jotka shipataan, jotka nimi laitetaan julkisesti nettiin, tunnu hyvältä. Niin onko se koulun vastuulla korjaa sitä asiaa vai? Kun se tapahtuu vähän niin kuin vapaa-ajalla. Mun samaan aikaan siinä on koululaiset yhteydessä toisiinsa. Niin. Ei ole vaan niin koulussa. Koulu on yhdistävä tekijä. Ja toi on mun mielestä oikeasti hauska juttu, koska siis kun mä näin ensimmäisen tollasen, niin mä luulin, että tää on tämmönen yksi joku, että nämä on oikeasti joku, että sille, että niitä shipataan, jotkut kaverit on tehnyt vähän niin kuin siitä. Mutta sitten niitä sulla alkoi useammin, ja sitten mä sanoin, että okei, tää on joku trendi. Niin, että varmaan sitten ei välttämättä tunneta kaikkia, mutta joo. Jep. Niin mä olin vähän silleen, okei. Joo, tai siis en mä tiedä, tuntuisiko musta ainakaan silleen hyvältä, jos mun nimi laitettaisiin vaikka tommoseen. Okei, mä osaan ehkä katsoa sinne taakse, että no, jäpä tiedät, että sä tunnet se. Riippuu, koska just silleen, että mä ajattelen, että että on hauska juttu, jos se on niin, tiedätkö, että silleen, että ollaan koulussa ja kaverit tekee vähän niin kuin, että tietää, että on ollut nyt jotain säätöä ja semmoinen. Mutta toisaalta haluaisinko mä sen nettiin, no joo, en. Mutta niin kuin silleen, että vähän hauska. Jep. Mutta silleen ajattelee, että jos ihan yhtäkkiä tulee joku tollainen, tiedätkö, niin kuin, että ei ole mitään ja joo, ei se ainakaan ylipäätänsä, että nuorena sä oot tosi arka tommosista ihastusjutuista. Niin varmaan menee silleen ihon alle. Se on kyllä totta. Että silleen... Antakaa, mä oon itekin sekasin tässä tilanteessa, niin miksi joku mulle tää netti, joka menee forjuulle vielä mieti, joo, kun ai. Siis herra jästä, se on järkyttävää. Se on hirveetä. Mutta toisaalta, jos teillä on niinku silleen alkamassa joku juttu, ja sitten tulee tuollainen TikTok, ja sitten se menee forjuulle, ja sitten teille tulee hirveä paine, okei. Pitäisikö niinku nyt sitten, kun toi 5000 ihmistä on tykännyt tästä, niin pitäisikö meidän niinku olla jotain. No ei. En tiedä. Mut niin, oikeasti aika jännää. On. Ja sitten toisaalta, mitä mä oon tehnyt sijaisuuksia ja tämmöisiä, että on ollut niinku koulussa läsnä, niin sitten toi vähän niinku kiusaamisvastuu opettajilla, niin vitsi se on niinku raskas, koska sille opettajilla on kyllä niinku paljon juttuja. Että et ihan varmasti jää huomaamatta asioita, vaikka ne haluaisi huomata asioita. Jep. Niin sitten. Todellakin. Juu. Mitä sitten pitää tehdä niinku? Mä tiedän, siis tää yhteiskunta on vaikea. Ei toimiva. Tää on vaikea. Tää on vaikea ajan, sen takia mä en ole poliitikko. Jep, Enkä tuu ikinä olemaan. Joo. Mutta on kyllä ihan hirveä, että tuli noista Jodelista näistä anonyymikanvista vielä lisää mieleen. Se, että sehän vaan niinku lisää enemmän kiusaamista. Totta kai. Koska, niin miksi me halutaan tehdä tommonen? Koska siinä sä et myös ainakaan joudu vastuuseen periaatteessa. Koska sä oot anonyymi. Ai tai tiedätkö? Ja sitten... Mutta mä haluan sen verran sanoa myöskin silleen, että koskaan sä et ole kuitenkaan niin anonyymi. Että jos sä sanot jotain tosi ilkeää ja sua kohtaa niin nostaa joku syyte, niin kyllä se löytyy. Siis sori, sä et ole siinä kohtaa niin suojattu anonyymin taakse. Että sut saadaan aina selville. Että silleen, että ylipäätänsä miksi sä sanoisit jotain, mitä sä et itse vähän niin kuin sanois. Vaan sä sanot sen niin kuin anonyyminä. Jep. Joten siinä kohtaa sun pitää miettiä 2 kertaa, jos sä haluat julkaista jotain, mutta sä et viittis sanoa tätä sille päin naamaa. Ai joo. Joten muista se. Yksi neuvo. Joo. Okei, tää ei ole neuvo. Älkää katsokaa tätä neuvona. No. Tää on vähän niin kuin jolo-juttu. Jalol ja kaikki tämmönen. Ciao. Mut silleen, että se mä haluan sanoa, että jos sä tuut niinku, tai silleen, että kiusatuksi, niin älä please ikinä anna sille niinku valtaa. Se tuntuu niin isolta asialta, ehkä nytte, mutta kyllä se vähän niin kuin silleen, että sä aina kasvat siitä. Joo. Ja silleen, että siirryt eteenpäin. Oikeasti en kiroile. Mä en nykyään oikeasti kiroile. Sama. Jep. Ihan sama. Jep. Ei se tunnu kivalta. Ei ole ok. Mutta siitä mennään eteenpäin. Joo. On kyllä tosi jännää, koska esimerkiksi ylipäätänsä mun elämän aikaan on tapahtunut tosi musertavia juttuja. Mutta samaaikaisesti myös tänä vuonna on tapahtunut sellaisia asioita, kun mä oon silleen, että oikeasti mä en tiedä, miten mä selviin tästä. Mutta sitten yhtäkkiä silleen, että nyt en mä enää muista niitä. Niin, en mä edes muista niitä asioita, jotka mä oon ollut sieltä, että ei jumala, oh my god. Niin, ja vaikka oikeasti se, että sä tulet kiusatuksi, se voi niinku vaikuttaa
tosi pitkään sun elämään. Silleen, että, niinku, että jos se vaikka just tuhoaa näitä sun... tai siis tuhoaa omaa itsetuntoa ja kaikkea tämmöistä, niin voisi olla, niinku, sillä on pitkäaikainen vaikutus, mutta silti aina. Mä en nyt tiedä, että mitä muuta mä koitan sanoa, mutta että kaikki asioiden kuuluu aina järjestyy. Ja ne järjestyy. Jep. Ja se on tosi jännää, että musta tuntuu, että mä oon 20 ja nyt vasta asiat alkaa järjestyä. Alkaako? No en mä tiedä, niin. Alkaako se edes vieläkään. Mutta silleen, että alkaa tulla vähän niinku palasia loksahtaa paikoilleen. Että se on ihan... Että ehkä ensi vuonna sitten. Katsotaan. Että ehkä ensi vuonna. Niin. Ja sitä paitsi tää on koko elämän jatkuva prosessi. En mä tiedä. Niin jolla on hyvä itsetunto, ei koskaan kiusaa. Niillä on ikinä koskaan tarvetta. Se on se, joka kiusaa. Se on sua alaimpana jo. Se haluaa vaan viedä sua vielä olemassa kuin se on. Se ei ole koskaan älä oikein. Anna sen tapahtua. Joten pyydä apua, jos sitä oikeasti tarvitset. Jep. Se löytyy, jos ei löydy ensimmäisestä paikasta, mistä sä pyydät sitä. Sitä löytyy kyllä jostain. Jep. Isoja voima tsemppihaleja. Tähän syksyyn, kurjaan syksyyn. En niin, tuolla satoi lunta äsken, mutta ei ole asia vaikuttaa tähän. Ei oo. Ja me kuullaan ensi viikolla. Heidä!